Me ollaan tultu tälle Jokivarren koululle ja nyt me tehdään lakosta paskanen. Tämähän tarkoittaa sitä, että heitetään sulle maskit naamaan ja heitetään korvaa ja katsotaan miten poika kituuttelee tuolla luokan edessä. Kyllähän minä katellaan. Ja tän näköinen sieltä kuoriutu, tai voisiko sanoa, että koteloitu. Kerro vähän itsestäsi. No tervehdys, olen Ismo Laitila ja tulin sijaiseksi opettamaan nelosluokalla paskaa. Ja tavoitehan on se, että mä yritän saada lakon kiinni, siellä on korvana. Huomenta. Sitten kaikki kattoo tosi tolleen. Missä meidän Huomenta. Tiina? Huomenta. Mä oon täällä toiminnallisena sijaiteille tänään. Huomenta. Tosiaan, minä olen Tiina. Voi vittua. Korvaan tänään.